Siunattua sunnuntaita teille kaikille. Olemme täällä Hämeenlinnan vapaaseurakunnassa ja kevät on tullut. Milloin minkäkinlaisella säätilalla, mutta kevät on tullut. Minä olen Marita Valkama ja johdan tämän kokouksen. Ja tänään on puhumassa meille, saarnaamassa Jonna Ojamäe. Musiikissa meillä on tänään Veera Pispa ja Anniina Lahtinen sekä vaeltajat. Rukoillaan tähän alkuun. Herra, kiitos siitä, että saadaan tällä tavalla tänäänkin kohdata toisemme. Herra, siunaa meistä jokaista ja anna meille, Herra, sinun pyhän henkesi läsnäolon tuntu. Herra, siunaa siellä kodeissa ihmisiä, jotka mahdollisesti ovat sairaita tai on huolten vallassa. Ja Herra, kiitos siitä, että sinä vahvistat ja voimistat. Herra, jää siunaamaan meitä tässä hetkessä Jeesuksen nimessä. Aamen. Haluan tässä alussa vähän jakaa omaa ajatustani valosta ja raamatusta ja Jumalan sanasta. Minua puhutteli psalmi 119 ja siitä jae 105. Se kuuluu seuraavasti. Sinun sanasi on lamppu, joka valaisee askeleeni. Se on valo minun matkallani. Eli nyt meillä on sitä valoa, mutta talvella meillä ei ole. Kuljemme pimeässä ja ilman niitä katuvaloja ja auton valoja ynnä muita, niin ei me tuolla oikein hyvin selvitä tuolla ulkona. Mitenkään autolla ajaessa voisi ajatella, että jos autossa ei pimeällä ole valoja, niin siitä ei taitaisi tulla mitään. Äkkiä olisi onnettomuus meitä kohtaamassa. Eli ajattelen tästä raamatun kohdasta, että Jumalan sana on lamppu, ja jos me emme Jumalan sanaa lue, niin miten me näemme kulkea Jumalan johdatuksessa? Eli Jumala toivoo, että me raamatusta ja hänen sanastaan haemme ohjeita ja neuvoja, lohdutusta ja iloa, ihan sitä kaikkea rakkautta, mitä Herra siellä meille jakaa, niin me myöskin haluaisimme sitä sieltä lukea ja katsoa. Eli ajattelen, että tämä sana on matkamme lamppu. Ja ilman sitä lamppua, niin elämä on tosi pimeää ja mustaa. Nyt meillä on seuraavana musiikissa Veera ja Anniina, ja heidän kahden laulunsa jälkeen meille tulee puhumaan Jonna. Olkaa hyvä.
Oikein hyvää sunnuntaita. Mun nimi on Jonna Ojamäe ja jaan tänään mun ajatuksia, mitä Isä on mun sydämelle laskenut. Rukoillaan tässä aluksi yhdessä. Kiitos Jeesus siitä, että sä olet täällä. Kiitos siitä, että sulla on meille jokaiselle tänäkin iltana asiaa. Sä haluat puhua niitä juttuja, mitä sun sydämellä on meille. Tuu Herra siunaamaan tämä meidän yhteinen hetki ja mitä me vielä tässä yhdessä ollaan. Ja täytä meitä sun läsnäololla. Täytä meitä sun rauhalla, sun ilolla. Oon meidän kanssa. Sun nimessä. Aamen. Tuntemalla itseämme me opitaan samalla myös asioita Jumalasta. Peter Scott Seero on kirjoittanut hyvän kirjan nimeltä Tunneterve hengellisyys, jonka päiväosakeyhtiö on suomentanut. Valitettavasti en ottanut sitä omaa kirjaani mukaan tähän hetkeen, mutta suosittelen tutustumaan tähän, jos et vielä ole sitä tehnyt. Kirjan innoittamana mä puhunkin tänään valheellisista identiteeteistä, jotka nousee esiin Jeesuksen erämaa kiusauksien kautta. Monesti varsinkin kristillisissä piireissä tunteista on tehty vähän sellaisia mörköjä, jotka ehkä vie sitä meidän elämää todennäköisesti väärään suuntaan. Mä itsekin olen löytänyt itseni monesti toteamasta, että älä usko sun tunteisiin, koska ne voi niin paljon viedä sun elämää harhaan. Mutta tämä samalla ristiriitainen totuus on saattanut aiheuttaa meidän sisälle blokkeja, että me ei enää haluta tai osata tai pystytäkään välttämättä tunnistamaan niitä meidän omia tunteita. Miksi minusta tuntuu siltä, miltä musta nyt tuntuu? Tai miltä musta edes tuntuu? Tunnistanko mä edes sitä tunnetta, mikä mun sisällä on? Mä luin joskus artikkelin aikansa koomikosta Masa Pätkä Niemestä. Hänet tunnettiin tämmöisenä koko kansan rakastamana Pekka ja Pätkä elokuvista, tämmöisenä hauskuttajana. Mutta hänen sisäinen maailmansa kuitenkin painiskeli masennuksen, arvottomuuden ja alkoholin kanssa ja ajoi hänet lopulta riistämään oma henkensä. Me voidaan myös hengellistää varsinkin niitä meidän negatiivisia tunteita pois. Hyvä kristitty ei toimi tai käyttäydy näin huonosti kuin jossain tilanteessa ehkä itse saatan tehdä. Tai me saatetaan selitellä pois ja kätkeä sinne omaa sisimpäämme paljon sellaisia asioita. Tunteet kuitenkin kertoo meistä paljon. Ne tuo viestiä meidän omasta jaksamisesta, meidän rajoista, meidän peloista, asioista, jotka motivoi meitä. Ne kertoo myös, mikä saa meissä aikaan iloa, rakkautta, tyytyväisyyttä, huolta, murhetta, yksinäisyyttä ja erilaisia tällaisia asioita. Jos me kielletään meidän sisimpään, meidän kipu, viha ja muut negatiiviset tunteet, me menetetään samalla jotain tärkeää meidän omasta inhimillisyydestä. Me tullaan sellaisiksi tyhjiksi kuoriksi, jotka voi kyllä hymyillä ja vakuutella, että kaikki on tosi hyvin. Ja samalla kokee valtavaa tyhjyyttä omassa sisimmässä. Ja huomaamatta me saatetaan myös alkaa projisoimaan sitä meidän sisäistä kipua meidän lähellä oleviin ihmisiin. Jumala loi meidät tunteviksi yksilöiksi. Omana kuvanaan me heijastetaan myös osia hänestä. Ja myös Jumalalla on tunteet. Vanha testamentti kertoo meille Jumalasta, joka katsoessaan luomakuntaa luomisen jälkeen toteaa, että se on sangen hyvää. Siellä kerrotaan myös meille Jumalasta, joka reagoi ihmisten yltyvään pahuuteen katumalla luoneensa ihmisen ja murehtimalla. Meille kerrotaan kiivaasta ja vihaisesta Jumalasta ja samalla iankaikkisella rakkaudella rakastavasta Jumalasta, joka tekee kaikkensa, jotta saa sen suhteen ja yhteyden ihmisiin takaisin. Uusi testamentti maalaa meidän eteen kuvaa Jeesuksesta, joka oli Getsemaanessa tuskan vallassa. Jossakin tilanteissa hän oli hyvin vihainen ja toisissa murheissaan, välillä täynnä iloa, välillä täynnä riemua. Sä oot Jumalan kuva ja Jumalalla on tunteita, samoin on sinulla. Vaikka et itse itseäsi tunnistaisikaan tuntevaksi ihmiseksi tai olisit täysin sekaisin niiden omien tunteiden kanssa. Me käydään Jeesuksen identiteettiä versus 3 tämmöistä valheellista identiteettiä ajatusta läpi. Ja se alkaa tuolta, kun Jeesus tuli serkkunsa Johannes Kastajan luokse
ja pyysi kastamaan hänet. Ja Luukas 3, 21 ja 22 kertoo tästä. Paljon kansaa oli kastettu, kun myös Jeesus oli kastettu, niin taivas aukeni hänen rukoillessaan, ja Pyhä Henki laskeutui hänen ylleen näkyvässä muodossa, kyyhkysen kaltaisena. Ja taivaasta kuului ääni, sinä olet minun rakas poikani, sinun minä olen mieltynyt. Luukas mainitsee tässä evankeliumin kirjoittajista ainoana tämän näkyvän muodon. Ja ainoana hän mainitsee siis Jeesuksen rukoilleen ennen kuin Pyhä Henki laskeutui häneen. Voisiko tässä olla samalla ensimmäinen kuva Jeesuksen seuraajille kasteen lisäksi myös Pyhästä Hengestä? En tiedä. Vanhassa testamentissa psalmi 2:7-9, siis kirjoitetaan jotain hätkähdyttävää. Nyt kerron, mitä Herra on säätänyt. Hän sanoi minulle, sinä olet minun poikani, tänä päivänä minä sinut synnytin. Pyydä minulta, niin saat kansat perinnöksesi ja maan ääriin ulottuu sinun valtasi. Sinä alistat kansat rautaisella valtikalla, murrat ne kuin saviastiat. Jeesus on korkeampi enkeleitä, valtoja ja voimia, niin kuin apostolien teot kirjoittaa. Hän on meidän ylipappi, niin kuin hebrealaiskirjeessä taas on kirjoitettu. Jeesus aloitti tämän oman palvelutehtävänsä tunnistamalla ja tunnustamalla oman identiteettinsä. Hän oli Jumalan poika, ja Jumala vahvisti sen tässä hetkessä korvin kuultavalla äänellä ja Pyhällä Hengellä, joka laskeutui kyyhkysen muodossa hänen päälleensä. Millainen on sun identiteetti, ja mille sä oot sen rakentanut? Näetkö sä itsesi Jumalan rakkaana lapsena, josta hän sanoo, että mä oon mieltynyt sinuun? Tämän identiteetin omaksuminen on ollut tosi haastavaa mulle itselle. Mä oon kyseenalaistanut usein, että voiko Jumala olla todella mielistynyt minuun. Mä voin uskoa, että Jumala rakastaa mua. Siitä mulla ei ole yhtään epäilystäkään, että Jumala ei rakastaisi mua. Mutta voisiko hän olla mielistynyt myös minuun? Ja ajatukset lähtee siitä, että olenko mä tarpeeksi, teenkö tarpeeksi, teenkö oikeita asioita. Tietääkö Jumala todella, millaisia ajatuksia, asenteita ja tekoja saattaa löytyä mun sydämestä, jotka ei ollenkaan miellytä häntä? Isä meidän -rukous oli Jeesuksen antama malli, miten me voidaan rukoilla ja lähestyä Jumalaa hokematta tyhjiä ja keskittyä häneen. Ja rukous alkaa kohdistamalla sen persoonalle. Miten Jumala halusi meidän häntä lähestyvän? Hän ei vaadi meitä ensin keskittymään omaan pyhyytensä, kunniaansa, peljättävyyteensä, kuninkuuteensa. Hän tuo itsensä todella lähelle meitä. Haluan teidän lähestyvän minua sanoilla, isä meidän. Hän on meidän isä. Jeesuksen teon kautta myös me saadaan olla isän edessä ja kuulla isän sanovan meille, että me ollaan hänen lapsiaan ja hän on mielistynyt meihin. Meidän identiteetin ydin lähtee suhteesta isään. Me ollaan isän lapsia. Luukas kirjoittaa luvussa 4, jakeissa 1-13, niitä, millaisia kiusauksia väärin, tai niin kuin nostan sieltä, millaisia kiusauksia vääriin identiteetteihin meillä saattaa olla, jotka nousee tämän Jeesuksen erämaassa kokemien kiusauksien pohjalta. Ensimmäinen kiusaus uskoa itsestä väärin on se, että olen sitä, mitä teen. Ensimmäisessä jakeissa kerrotaan siis Jeesuksen menneen tänne autiomaahan 40 päiväksi ilman ruokaa. Jakeen 2 loppuosassa kerrotaan, että näiden 40 päivän jälkeen hänen tuli nälkä. Silloin paholainen sanoi hänelle, jos kerran olet Jumalan poika, niin käske tämän kiven muuttua leiväksi. Jeesus vastasi, on kirjoitettu, ei ihminen elä ainoastaan leivästä. Raamattu ei kerro Jeesuksen tehneen ihmeitä ensimmäisenä 30 elinvuotenaan. Perimätieto kertoo näistä savilinnuista ja niin edelleen, mutta Raamattu ei näe tarpeelliseksi kertoa meille, mitä Jeesuksen lapsuudessa ja nuoruudessa tapahtui. Raamattu kuitenkin kertoo, että hänen palvelutehtävänsä ei ollut vielä alkanut. Tässä kohdassa paholainen haastaa heti Jeesuksen identiteettiä. Ei välttämättä sitä, mikä hänen alkuperänsä oli, oliko Jeesus todella Jumalan poika,
vaan sitä, miksi hän ei käyttäisi voimia omiin tarpeisiinsa. Mitä aiot saada aikaan palvelutyösi aikana, Jeesus? Miksi et käyttäisi sitä jumaluuttasi omiin tarkoitusperiisi? Tulisi joksikin suureksi, tekisi jotain suuria ja mahtavia tekoja. Jeesuksen vastaus vie meidät 5. Mooseksen kirjan teksteihin. Muistakaa, kuinka Herra 40 vuoden aikana johdatti teitä pitkällä matkallanne autiomaassa. Hän kuritti teitä ja pani teidät koetukselle saadakseen tietää, aiotteko todella noudattaa hänen käskyään vai ette. Tehdäkseen teidät nöyriksi, hän piti teitä nälässä ja ruokki teitä sitten mannalla, jota ette olleet ennen maistaneet, eivät myöskään teidän isänne. Hän halusi osoittaa teille, ettei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan kaikesta, mitä Herra sanoo. Tämä on ollut mun omassa elämässä yksi ehkä vahvimpia kipupisteitä. Kiusaus uskoa mun oman identiteetin olevan kiinni siitä, mitä mä saan aikaan. Ja mä oon yrittänyt ansaita omaa arvoani sen tekemisen kautta. Viime vuosien aikana Jumala on johdattanut mua prosesseissa tai sellaiseen prosessiin, jonka kautta pikkuhiljaa hän on alkanut muovaamaan ajatuksia ja mun sydäntä. Näyttänyt, että ei ole oikeasti kyse siitä, mitä mä teen, vaan että oikeasti on kyse hänestä. Silloin kun mä muutin tänne noin vuosi sitten, mä astuin aika tyhjän päälle. Mä jäin pois mun työstä Seinäjoen vapaaseurakunnassa ja olin työttömänä lähes 9 kuukauden ajan. Suorittaja-identiteettini joutui aikamoisen myllerryksen keskelle noiden kuukausien aikana. Uskon, että tämmöisiä samantyyppisiä kipuiluja voi käydä läpi useammatkin meidän kulttuurin kasvatit. Meidän arvo monesti määräytyy helposti niiden meidän tekojen kautta. Ei sen mukaan, kuka mä olen, vaan mitä mä saan aikaan. Ja ajatus keskittyy just niihin aikaansaannuksiin tai niiden puutteisiin. Toinen tämmöinen väärä identiteetti, jonka varaan me voidaan rakentaa, on olen sitä, mitä omistan. Paholainen vei Jeesuksen korkealle paikalle, näytti hänelle yhdessä hetkessä kaikki maailman valtakunnat ja sanoi, kaiken tämän, koko maailman ja sen loiston, minä annan sinun valtaasi, sillä se on annettu minun haltuuni ja minä voin antaa sen kenelle tahdon. Jos kumarrat minua, tämä kaikki on sinun. Jeesus vastasi, on kirjoitettu, Herraa Jumalaasi sinun tulee kunnioittaa ja ainoastaan häntä palvella. Luukkaalla ja Matteuksella on eri järjestys tämän 2. ja 3. kiusauksen kohdalla. Matteus todennäköisesti seurasi kronologista järjestystä ja Luukkaan fokus oli taas kiinnittynyt enemmän maantieteellisiin. Mikä on arvosi ja vaikutusvaltasi, Jeesus Puuseppä, Joosefin poika? Ottavatko ihmiset sinut todesta tuosta lähtökohdasta, mistä sä oot lähtenyt? Ja miten sä aiot pärjätä taloudellisesti? Tässä paholainen tarjoaa Jeesukselle kaiken loiston ja valtakuntien lisäksi myös mahdollisuutta välttyä ristillä kuolemisesta. Kumarra minua, niin tämä kaikki on sinun. Pääset kuninkaaksi hallitsemaan ja voit tehdä mitä vain. Et joudut tekemään kurjaa palvelustehtävääsi, voit sen sijaan saada aivan kaiken. Jeesuksen vastaus vie meidät jälleen 5. Mooseksen kirjaan. Teidän tulee pelätä Herraa, Jumalaamme, palvella häntä ja vannoa yksin hänen nimeensä. Älkää antautuko palvelemaan vieraita jumalia, joita teidän ympärillänne asuvat kansat palvovat. Turvallisuutemme elämässä liittyy usein rahaan tai omaisuuteen. Jokainen meistä, vaikka kuinka ajattelisi rahan olevan pakollista pahaa, oli sitä sitten paljon tai vähän, joutuu miettimään omia talousasioitaan ja laskemaan vähän sitä elämää sen rahakukkaron nyörien mukaan. Nyt korona-aikaa eläessämme se on saattanut vaikuttaa monen meidän talouteen, lomautuksien, irtisanomisten ja muiden kautta. Ja huoli ja murhe taloudesta on välillä tosi todellista voi olla, ja se tuo myös helposti meidät paikalle, jossa me aletaan kyseenalaistaa Jumalan huolenpitoa. Mitä jos Jumala ei lopulta pidäkään huolta? Ja joudutaan tosi pahoihin vaikeuksiin tai mennään jopa vararikkoon. 3. tämmöinen väärä identiteetti.
Ajatus nousee siitä, että olen sitä, mitä muut ajattelevat minusta. Paholainen vei Jeesuksen Jerusalemiin, asetti hänet temppelin muurin harjalle ja sanoi, jos kerran olet Jumalan poika, niin heittäydy alas tästä. Onhan kirjoitettu, hän antaa enkeleilleen käskyn varjella sinua. He kantavat sinua käsillään, ettet loukkaa jalkaasi kiveen. Mikä näky se olisikaan ollut? Olisiko ihmiset heti kokoontunut Jeesuksen eteen tulvimalla kansanjoukkoina? Olisiko hänen tarvinnut tehdä edes yhtäkään ihmettä, jos hän olisi aloittanut uransa tällä? Näyttävä sisääntulo. Kuningas on tullut kaupunkiin. Paholainen halusi kiusata Jeesusta testaamaan Jumalan huolenpitoa ja vetoaa korkeimman suojapsalmin 91 sanoihin. Hän antaa enkeleilleen käskyn varjella sinua, missä ikinä kuljet, ja he kantavat sinua käsillään, ettet loukkaa jalkaasi kiveen. Jeesus vastasi, on myös sanottu, älä kiusaa Herraa Jumalaasi. Kiusattua näin Jeesusta kaikin tavoin, paholainen jätti hänet joksikin aikaa rauhaan. Useiden meidän ihmisten elämää, meidän käytöstä, meidän valintoja vallitsee ajatus, että mitä muut minusta ajattelevat. Tämä tulee ehkä helpoiten esiin monesti siinä esimerkkinä, jos me kaadutaan vaikka jonnekin, niin ensimmäinen reaktio on, että näkikö kukaan. Ja sitten katsotaan, että sattuko itseä. Tällaisessa isommassa mittakaavassa meidän arvo, tai me saattaa ajatella, että meidän arvo määräytyy muiden mielipiteiden mukaan. Mä olin lapsena itse ja nuorenakin tosi epävarma omasta itsestäni, omasta pukeutumisesta ja käytöksestä. Enkä oikein osannut pukeutua kivasti omasta mielestänikään. Tai sitten se oma kiva ei aina määritellä tai niin kuin näyttänyt ehkä siltä, mitä muut ajatteli. Äiti kertoo tarinaa musta reippaasta ekaluokkalaisesta, joka ensimmäisenä koulupäivänä oli lähtenyt kouluun sellaisissa vaatteissa, että kun tulin sieltä, niin äiti häpesi silmät päästään. Tarinaan liittyi korkokenkiä ja sitten taisi olla jotkut verkkarit ja kaikkia eri värejä, jotka ei todellakaan sopinut yhteen. Yläasteella seiskalla mä halusin kuulua joukkoon hinnalla millä hyvänsä. Ja annoin silloisten ystävieni määritellä tosi paljon mun ulkonäköä, mun pukeutumista ja niin edelleen. Ja silti mun sisällä jäyti kaikista huolimatta syvä pelko. Mitä jos en kuitenkaan tulisi hyväksytyksi? Taustalla oli koulukiusaamista ala-asteelta ja valtava pelko hylätyksi tulemisesta. Pikkuhiljaa Jumala alkoi puhua totuutta monien eri ihmisten ja asioiden kautta mun elämään. Ja sain alkaa rakentaa identiteettiäni vakaammalle pohjalle, eli suorittamiselle. No ei kai. Se taisi tulla sitten vasta myöhemmin kuvioihin. Jeesus ei kuitenkaan langennut näihin ansoihin, koska hänen identiteetti oli niin vakaa ja selkeä. Hänen ei tarvinnut saada tunnustusta, mainetta, kunniaa, tekoja tai omaisuutta ponnekseen. Monet yritti tyrkyttää Jeesukselle erilaisia odotuksia. Opetuslapset, fariseukset ja kansa oli monessa kohtaa toivonut, että Jeesus olisi käyttäytynyt jotenkin eri tavoin, ollut erilainen kuningas. Jeesus ei kuitenkaan suostunut ottamaan näitä identiteettiä tai käytöstoivomuksia itselleen ohjenuoraksi. Tietoisuus isän täydellisestä hyväksynnästä ja rakkaudesta ohjasi hänen jokaista askeltaan. Tähän parantumisen matkalle mä haluan kutsua suokin mukaan. Itse hyvin keskenkasvuisena kipuillen niiden omien juttujeni kanssa. Mä uskon, että Jumala haluaa meidän löytävän todellista minäämme hänestä. Meidän identiteetti saa lähteä siitä ajatuksesta, että me ollaan isän lapsia. Isä on mielistynyt meihin. Hän rakastaa meitä. Hän kutsuu meitä poistamaan niitä kerroksia, maskeja ja rooleja, joita me ollaan päällemme puettu eri elämänvaiheiden ja tilanteiden keskellä. Niitä sellaisia suojakerroksia, joiden alla ollaan ehkä haudattu sitä todellista minäämme ja omaa identiteettiämme. Tämä matka ei ole helppo eikä itsestään eteenpäin menevä. Me joudutaan prosessoimaan meidän elämää, meidän asioita. Meidän täytyy uskaltautua myös heittäytymään, tuntemaan niitä erilaisia tunteita. Niitäkin, jotka ehkä meidän kasvatus, meidän kulttuuri ja joskus itsesuojeluvaisto on meissä tukahduttanut. Jumala kuitenkin asuu meissä.
Hän on meidän voima, hän on meidän apu. Johannes 14 ja 23 sanoo. Jeesus vastasi, jos joku rakastaa minua, hän noudattaa minun sanaani, minun isäni rakastaa häntä. Ja me tulemme hänen luokseen ja jäämme asumaan hänen luokseen. Hänessä me voidaan kaikki ja hänessä me ollaan. Sieltä meidän todellinen identiteetti lähtee. Me ollaan isän lapsia, me ollaan rakastettuja, me ollaan hyväksyttyjä. Ja hän on mielistynyt meihin. Rukoillaan vielä yhdessä. Kiitos Jeesus siitä, että meidän identiteetti saa vaan enemmän ja enemmän juurtua sinuun. Ja sä näet, jos meillä on niitä sellaisia vääränlaisia identiteettiä tai vääränlaisia pohjia, jonka varaan me ollaan meidän identiteettiä rakennettu, niin auta sä meitä näkemään niitä. Auta sä meitä jotenkin pääsemään niistä eteenpäin. Me päästään siihen ytimeen, että me ollaan sun lapsia, me ollaan sun rakastettuja, me ollaan hyväksyttyjä. Meidän identiteetti lähtee sinusta, ei siitä, mitä me omistetaan, ei siitä, mitä me tehdään, ei siitä, miten muut ihmiset meidät näkee, ja siitä, keitä me ollaan sinussa. Kiitos Jeesus siitä, mitä sä oot meidän jokaisen edestä ristillä tehnyt. Kiitos siitä, että sä oot halunnut kutsua meitä vapauteen suorittamispaineista ja sellaisesta niin kuin erilaisista asioista, jotka jotenkin sitoo ja puhuu meidän elämään sellaisia vääriä asioita. Asioita, jotka sitoo sitä meistä pois, että me oikeasti oltaisiin niin kuin sun edessä ja nähtäisiin se, että me ollaan oikeasti isän lapsia. Me ollaan sun hyväksyttyjä ja rakastettuja lapsia. Kiitos Jeesus niistä prosesseista, mitä sä haluat meidän sisimmässä aloittaa ja viedä eteenpäin. Ja kiitos siitä myös, että sun työ ei jää kesken, vaan sä muutat sitä meidän sydäntä ja sä tuot meitä lähemmäs ja lähemmäs sitä. Että me saadaan nähdä itsemme sinussa. Saadaan niin kuin se todellinen identiteetti rakentaa sinuun. Silloin sitä ei mikään asiat, mitkä meidän elämään tulee, niin ei voi jotenkin niin kuin viedä meitä mennessään. Vaan me tiedetään, että meidän identiteetti on juurtunut sinuun kiinni. Ja vaikka mitä meidän elämässä tapahtuisi, millaisia asioita tulisi, niin meidän ei tarvitse jotenkin pelätä tai olla huolissamme tai murehtia. Vaan me saadaan luottaa sinuun. Kiitos siitä. Siunaamaan meidän jokaisen tulevaa viikkoa. Aamen. Kiitos Jonna tästä jakamisesta ja kiitos siitä, mitä itsestäsi kerroit. Ja kiitos siitä vahvistuksesta, minkä annat. Edelleen siitä, että miten rakastava ja ihana Jumala ja Isä meillä on. Että hän on meidät luonut ja ihan kaikki, mikä meissä on, niin on ikään kuin oikein ja mikään ei ole väärin. Tunteet on hänellä ja tunteet on meillä. Ja kerroit näistä. Tämä sana, tämä mielistynyt sana jäi, se on niin ihana sana minullekin, että hän on niin kuin mielistynyt myös meihin, ihan sellaisena kuin me ollaan. Ja ennen muuta se Jumalan rakkaus, mikä on niin suuri, mitä me ei käsitetä, niin me saadaan ottaa se vastaan ja elää hänessä ja hänen turvissaan. Ja saamme siitä sen ilon, minkä vaan Herra voi meidän elämää antaa. Ja hän kantaa meidän huolet ja murheet ja on meidän kanssa. Tähän lopuksi vielä luen hengellisen laulukirjan 548 ensimmäisen säkeistön sanat. Mua siipeis suojaan kätke, o Jeesus Herrani, suojassa suo mun olla, jos kuinka kävisi. Sä kaikeksi tule mulle valollas, neuvoillas, suo joka päivä elää mun yksin armostas. Minun puolestani myös toivotan teille kaikille hyvää viikkoa ja Jumalan siunausta. Tähän lopuksi meille vielä laulaa Vaeltajat. Olkaa hyvä. Thank you.
se korkeimman kiitoksen aukaisee sun. Sen mieltä ei huolet ne painaa, se laulaen luojansa kiittää. Ei kyllä, ei niillä, ei myös kokoaa, se vastaisen päivien luokan. Vaan aina sen mieli on riemuisena, ei huomisen huolista huokaa, ja silti ei puutetta kärsi. Jo aamulla alkaa se laulaen työn, ja päättää ne laulaa illoin. Niin rauhassa oksalla nukkuu se yön, kuin vuode ois peitetty pilloin, ja kattona sillä on taivas. Nyt päiväni tahtoisin kiitoksella.